Perärivissä kanssa ollaan hiljaa vähän aikaa. Seuraa tärkeä tiedot. Tässä Mauno Ahonen, Yleisradio. Seuraavaksi tänne lavalle kömpii Pirkanmaan omat pojat, orkesteri, joka on fyysisesti jo nähnyt parhaat aikansa, mutta heillä on muutama radiohitti. Kuten kitara soikioit. No niin. Okei, hyvä taista herra, tänä iltana. Eppu Normaali. Jos on johdes hiljassa, juoksissa totta kai. Hakasivat vaimot lapset, jos niin kiinni soi. Perinteisen pienen kohtoon. Alus välttää voittoon. En koskaan osta kirvestä, enkä koskaan viinaa joo. Valmentaan on tehdä koskaan lailla viisin. Työtä ei tyksestä, työtä ei saa. Älä kohta on kouraa, jota vaikki juolaa. Niin turmi olla kummi taas, elä henkiin. Ja elojen velkeet tattuvat rekkiin. Kohti lauttaa, minä kauppaan. Sen miehen epätoivon ajaa, kun alla vilja hoitaa. Keskeltä kylmää.